Hei, mä täällä YouTube. Mun nimi on Henkka, Tanuka, tää vaan Left 4 Dead 2. Ajattelin, että pelataan vähän versus modia Dead Centeri. Eli mä oon Infected ja Froggy on humaneilla, eli survivoreilla. Ja mä aloitin vissiin Smokerilla. Okei, mä aloitin Smokerina. Ja sit kun sä heiläät sun spawnilta, niin me voidaan hyökätä. Hei. Juu. No sit lähtö. Ulos vai tapetaan kaikki. Mä sain sut. Mistä sä sieltä tuut? Mä sain sut vähäksi aikaa odottua. Mä voin spawnaa 8 sekunnin päästä. Pystyt sä niinku vaihtaa spawnipaikkoja? Joo, mä voin kävellä näkemään. Okei, tää on mun paras. Ja mä en sit ollut toi. Haha. Se oli joku muu. Tänne on tullut vähän porukkaa. Ota damakee siitä, jätket. Miks ei, mä sieltä tulee. Haha, mä tulin sinne, lälälää. Moro. Apua! Mä uskon, et sä oot toi. En, mä oon kuollu. Ok. Hei, sinne tulee boomeri varo. Boomeri! Se veti aika hyvin teijät. Lääli jarrumaan. No joo, me ollaan ihan kuoltu kaikki. Tuntuuks hyvälle toi mun hunterin purema? Mä olin toi hunteri, joka tuli sun päällä. Koita ampuu niitä, jos se pääsee helppaa sun. Ei tää nyt sehän saa vielä stoppaa. Hei, spitteri ja smokeri on siellä lähellä. Toi on niin OP, jos spitterit pääsee tohon alkuun. Toi on niin OP. Hei, mene pois tästä takaa olevasta huoneesta, okei? Okay. Et mä... Älä hei, älä tapa mua, mä oon täällä takahuoneessa, kato. Tuu tänne takahuoneeseen. Mihin takahuoneeseen? Tänne, älä tapa mua. Tänne... Ootsä tää? Joo, älä tapa. Joo. Toi joki koot sinäkin. Hei, okei, sun pitää liikkua. Tää sun kaveri, täällä on vähän probleemoja. Huomasin. Täällä on Dessu, mä hain se. Mä en pystynyt hyppää tohon. Meistä on kaikki kuollut, yksi respawnas nyt. Näettekö te meidät seinän läpi? Joo. Ja hei, tiedoksi sun kannattaa pysyä tiiminä. Just ton takia. Toi yksi on. Jee. Ei juma, nyt sieltä tulee ihan tavis zombei. Ja sieltä tulee tollanen. Se hyppäs yli. Ei juma. Nyt se sanoo tää noobiks. Teidän läskikaveri on ongelmissa. Oi, siellä tuli tollanen... Koatsi tippuu. Koatsi mukana. Hei, mä oon täällä smokeri, mä oon täällä yhdessä paikassa. No.
Meikä kuolee ihan kohta. Älä tapa mua! Et ois tappanu mua, mä oisin halunnut tappaa sun kävärissä. Hei, boomeri tulee takaa. Koittakaa päätöstä. Ei! Sun venäläiskaveri on ongelmis. Olkaa tulko tänne! Olkaa tulko! Älä tule! Perkele homo. Mä olin just mennä. Hei, meillä on yksi boomer ja toinen on smokeri. Yksi kävelee sun edessä. Se kävelee sun edessä, se... Meikä kuoli. Nyt. Hei, pystyks sä kokeile spektaa mua? Joo. Pystyks se spektaa? Mä oon tää sargeri. En mä pysty kun näit emskuja tätä. Okei. Okay. Imellikaa. Niinku ei oo yhtään vaikeeta. Ei, ootte te aika hyvin päässy. No ihan lopu HP. Ilmeisesti, saan emskun maahan. Täällä yhdellä on, tää ottaa niinku yhden osuman, tää viisi zombiltaa kuollut tää. Ai Roselle, no siihen pitää. Niin. Okay. Joo, yks osuma noilt. Kumpikin kuoli. Kato, meidän tiimi sai 100 pistettä. Mä menen sit taas noille infektereille. Mä haluan pelaa ainoastaan infeen. No niin, kivoin. Mä voin... Hei, meissä haluatko mennä takas noille... Paina M-kirjainta vai haluatko pysyä infektereillä? Hei, haluatko olla infektere vai meneekö se survivalla? Ehkä pitkältä etäisyydeltä. Ehkä lähiä. Hei, täällä on hyvä paikka. Kato, mä oon taas sun vieressä. Tuu tänne aina näin. Sit kun nää lähtee pois, niin pystyy aina hyvin ottaa tässä viimeisen. Hei, jätkät, kuuletteko mun ääntä? Kuuletko ainakin mä? Kuulee. Kaikuko se? Ei. Älä mene sinne, älä haasta niitä, kun ne oottaa, että me mennään tonne. Älä. Ai sä oot tollanen sylkevä jätkä. Ei. Varo, kuoliksekin. Joo, mihin mä räjähin? Mä vaan niinku... Voiko sä jotenkin vaihtaa näitä hahmoja? Sulle tulee aina joku random. Mä olen nytten... joku. Sylje! Okei, nyt mä annan. Mä menen tänne. Mä sain Rosille tohon pudotettu. Tuo Roselle on ihan pullastua. Varmaan meikä kuoli. No, se oli aika nätti viime erässä, kun se vaan hyppäsi siitä. Joo, se vähän feilasi. Hei, nyt Roselle kimppuu. Joo.
Se mä on, nyt... Ai hemmetti, se otti... Se osas tönää mut tonne alas. Mikä mä nyt oon? Mä taidan olla... sylkykaveri. No, ot... Te ot... Ai, ne on nyt siellä junassa. Tai ei, ku elevatorissa. Hei, ottakaa Rosselle, se on ihan tuolla kaukana. Ota Rosselle. Vedä sen Rosselen päälle mällit. Missä se on? Se on siellä ikkunan luona. Okay. No se oli pitkä elämä. Jes, mä oon smoker, mä pystyn nyt tota... Eikä ne meni... Sinne... Ei ne meni hissiin, mut sit kun ne tulee sieltä hissistä alas, sit voi tappaa. Mä oon jossain ihmepaikas. Miten mä tänne pääsin? Mikä näppäin oli se, että mä pysyn spawnaan lähellemmäksi? Mä oon täällä vittu niitten hissi yläpuolella. Mä en tiedä missä mä oon. Mä oon täällä. Ja tulee ihan kohtua. Mä en voi olla kuin tässä näin. Jes, mä sain merkattu noin kaksi. Mulla tuli probleema. No. Mulla jäi tää bugaavaa tähän. Oho, me sit alas. Mä oon bugannut. Mä painoin M:ää, niin mä en voi lähteä tästä pitun paskasta. Ok. Sano, kaatuksi selvä. Ei. Hyvä, mä joinaan takas sinne. Nyt mä oon Onks se sen servuhosti nyt? En mä tiedä. No. Pysyis tää jotenkin suicide? Mä palasin nyt, nyt se toimii taas. Juu. No. Nyt mä oon ekan kerran hunteri. Jes, mä oon spitteri. Ne on ihan lähellä spawnia, älä anna niitä tulla ulos. Ei mitään, mä kuolin. No jes. Ei hitsinen pääs. Okei, mä oon joki. Mä oon tää iso kaveri nyt. Enemy team is winning. Meidän täytyy voittaa nyt, meidän täytyy ottaa näkin. Minkä takia zombit ei osaa avata ovia? En mä tiedä. Ne menee läpi siitä. Mm. 17. Tää oli jokil, voi B-hobbaa vähän se. Mä joudun tänne sisälle. No sä voit... Ai mä pääsen ovesta ulos. Kielletty alue, no meikä syntyi sit. Tää joki on paski. Niin on. Penkan kanava juoksee. Joo, mä kokeilen B. Mä yritän niinku B-hoppaa sillä. No... Moro... Romoro on rekoro. Mä oon ready. Nyt on siellä, että voi vittu toi.
Tapetaan kaikki perkele. Eiku mitä me tässä just yritetään? Toi sanoi, että tapetaan kaikki. Mä aloin silleen, että mitähän me tässä tehdään koko ajan? Jollain moottorisahalla tuli. Spektaa mua. Kato, kun mä menen täällä. Kato mua. Joo. Häh. No se oli pitkäikäinen. Mä oon tehnyt vasta 8 tämä keino. Tää boomeri on ihan huono. No sä voit merkkaa, silloin tulee helvetin paljon noit normit zombeja. Mä ite tykkään boomerista, koska mä oon itekin tälleen pullaa. Jee, chargeri, vihdoin. Jees, mä sain nikkelsi. Ja meikä räjähti. Tuolla on vittu granaate heti, joo. Toi nikkelsi on down. Tappakaa se. Ei. Harmi, tuolla... kun tässä enää noitte hilttejä, mä näkee tossa. No tuolla yhdellä on granaate heti, siinä on joku 40 kutia, vittu vähän vaikeeta. Jee. Yeah. Mikäs yes. Mä oon Charge. Mä oon Spitter. Älkää laittako sitä ovea kiinni, please. Toi jätkä vaan vetää moottorisahalla, lol. Pitää löytää joku hyvä paikka. Tapa! Nyt! Kuole! Jes, mä sain sen downiin. Aika hyvin. Mä yritän pitää koko runiajan spitteri. Kato, mulla on eniten damagea aiheutettu, vai onks toi mitä? Pisteitä. Damage. Eihän toi yksi oo tehny mitään. Ei saa tappaa. Mikä tää on? Tää on Joker. Hyvä sä sait se. Mikä minä? Oi hyvä luoja. Noniin. Jes, mä oon boomer. Toi, yritä käydä tohon Dubaahan koko ajankin, sillä on Lovi Hills. Jona on niinku maassa. Ei
Yes. No niin. Mä otan haulikko. Koska se on parempi kuin toi. Mua pelottaa. Kato koko ajan selkää. Smokeri katolla, ammu kieli.